Aloitellaan tätä työsuojelurahaston teemahakuun liittyvää webinaaria, jossa varmaan pääosa ajasta tultaisiin käyttää siihen, että vastaillaan teidän kysymyksiin. Teemana on tosiaan tekoäly, sen hyödyntäminen nimenomaan työpaikoilla. Ja käydään vähän läpi näitä meidän yleisiä hakuun liittyviä tekijöitä ja sen jälkeen sitten paneudutaan tarkemmin teidän kysymyksiin. Olen Mikael Saarinen ja toimin tosiaan tutkimusasiantuntijana. Meidän toinenkin tutkimusasiantuntija Anne-Maria Kurka on täällä linjoilla, kuten myös Sari Aaltonen, joka vastaa meillä taloudesta. Siihenkin voi esittää kysymyksiä ja tilaisuuden järjestää sitten tietenkin meidän Päivi-Maria Isokääntö, joka vastaa meidän kaikista viestinnästä. Kiitoksia Päivi-Marialle etukäteen. Saatiin aika paljon, 200 ilmoittautumista ja aihe selvästi kiinnostaa. Lähdetään käymään läpi. Ihan tekniset perusasiat. Pitäkää mikit ja kamerat kiinni, että meitä on sen verran paljon ihmisiä linjoilla, että ei tule minkäännäköisiä teknisiä kommelluksia ainakaan tässä vaiheessa. Kysymyksiä voi tosiaan esittää sieltä joko sen keskustelun kautta ja nostamalla kättä ylös, niin jaetaan sitten sitä kautta näitä puheenvuoroja. Aikaa on puolisen tuntia. Meillä on itsellä enemmänkin aikaa, että jos joku haluaa sitten tarkemmin jäädä kysymään jotain yksityiskohtia, niin toki meillä riittää siihen hyvin aikaa. Elikkä viikon päästä avataan tämä teemahaku ja se avataan siellä meidän oma.tsr.fi-sivuilla, jonne siis pitää olla käyttäjätunnukset tehtynä, että pääsee sitten tekemään sitä hakemusta. Aikaa hakemuksen teko on se 3 viikkoa, eli 28. päivä kello 15 mennessä pitäisi hakemus olla sisällä. Tämä on tietenkin semmoinen asia, jota ei voi liikaa olla korostamatta, että meillä joka hakukierroksella jää ihmisiltä siihen viimeiseen minuuttiin ja sitten sitä hakemusta ei saa lähetettyä ja järjestelmä tosiaan sulkeutuu niin kuin automaattisesti, että me ei voida sen jälkeen sitten ottaa niitä vastaan. Ja keskeinen kysymys nyt ainakin, mitä mulla on tullut jo puhelutiedusteluja, niin tästä teemahausta on se, että me etsitään nyt hakemuksia, joilla me voidaan organisaatioita tukea hyödyntämään tekoälyä. Ja aika moni on soitellut jo tässä vaiheessa siitä, että tarkoittaako se sitä, että tutkija voisi tekoälyllä vaikka tutkia sitä heidän dataa siellä organisaatiossa. Tätä me ei tosiaan haeta tämmöistä tiedonlouhintahanketta, vaan idea on, että te luotte jonkunnäköisen sillan niin, että se tutkimuskohde tai kehittämisen kohde alkaa itse hyödyntää sitä tekoälyä sen oman toimintansa kehittämisessä tai ohjaamisessa tai seuranta. Sillä ei sinänsä ole, niin kuin, me ei rajata sitä, että mikä se alue on. Että nämä meidän pääalueet on kuitenkin työturvallisuus, työterveys, siihen liittyvä työhyvinvointi, tuottavuus, johtaminen, vuorovaikutus, ihan mikä tahansa alue, jossa voidaan ajatella, että tekoälykin voisi tuoda uusia työvälineitä organisaatiolle, kehittää, mitata, seurata sitä omaa toimintaa. Kaikkineen tietenkin arvostetaan hakemuksia, joissa se sovellettavuus olisi korkeata. Eli näiden hankkeiden ei toivota päättyvän siihen, että ajatuksena on, että tuotamme lisää tutkimusta. Eli tämä on ennen kaikkea soveltava tutkimushaku, keinoja, suosituksia. Ja tuossa on nyt laitettu esimerkiksi, että työurien pidentäminen, nuorten kiinnittyminen ja tietenkin mielenterveysasiat on tosi iso asia kaikille meille suomalaisille. Kaikki on varmaan
kuullut uutisista ja joka ainoasta A-studiosta, että 15 vuoteen tuottavuus ei Suomessa varsinkaan palvelualoilla ole kehittynyt. Ja jos tähän nyt tekoälyllä sitten löydettäisiin ratkaisuja, niin sehän olisi enemmän kuin hyvin. Tässä on ehkä vähän toistoja, eli ratkaisua, suosituksia. Tietenkin yksi asia, mikä tulee sitten esiin näissä, on tämä tietosuoja, yksityisyys ja tietenkin etiikkakin, mitä kaikkea tekoälyllä nyt sitten voidaan edistää, mikä taas sitten on arveluttavaa. Hyvin paljon nyt eilenkin taidettiin uutisoida just tästä tekoälyn epäeettisestä käytöstä, varsinkin tämän itänaapurimme puolelta. Hankkeessa tosiaan on mahdollista kerätä ja analysoida dataa, mutta että kun tämä on aika rajattu tämä aika-alue, niin tietenkään mitään pitkittäisasetelmia ja muita pitkiä, isoja, monimutkaisia kyselyjä, haastatteluja, workshoppeja ja muita, niin ne pitää pystyä tiivistämään niin, että homma saadaan pakettiin ennen deadlinea. Edelleen voitte tosiaan rohkeasti esittää kysymyksiä joko sen keskustelun kautta tai nostamalla kättä. Kuka voi hakea on periaatteessa edelleen se ihan sama kuin aikaisemmin, eli meidän rahoituspohja tulee tuolta työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksesta, eli se hyödyn pitäisi kohdistua. Rahaa jaetaan niille, jotka sitä maksua maksaa. Tämä koskee myös sitten pitkälti myös tutkimuskohteita, eli yleisimmät tutkimuskohteet, joita me ei voida rahoittaa, on esimerkiksi maahanmuuttajat, jotka ei ole vielä työllisiä, kuntoutujat, jotka ovat ikään kuin Kelan sairauspäivärahan tai muun Kela-etuun sen piirissä, eläkeläiset, koululaiset, opiskelijat, jotka ei nyt sitten ole töissä. Tietenkin nämä työharjoittelut, jossa sitten on yksi mahdollisuus hakea sitä rajapintaa. Mutta että kaikissa tapauksissa aina kannattaa niin kuin miettiä sitä siltä näkökulmalta, että millä tavalla voidaan katsoa sitä tiettyä ryhmää niin kuin sen yrityksen näkökulmasta tai organisaation. Et silloin aina kun se organisaatio on siinä tutkimuksessa se näkökulman lähtökohta, että katsotaan vaikka rekrytointia, niin me ei voida työttömien profiileja parantaa, mutta sitä voidaan lähteä parantaa sitä, että miten organisaatio pystyy rekrytoimaan taitavammin niitä työttömiä. Tai vaikkapa nyt se, mikä on ollut paljon esillä, vaikka näitä ulkomaalaisia asiantuntijoita, jossa ilmeisesti ei kauhean hyvin tällä hetkellä Suomessa kuitenkaan toimi tämä linkki. Meillä on yksi poikkeus nyt sitten tässä tämänkertaisessa haussa, että nyt hakemuksen voi tehdä myös englanniksi. Hakukysymykset tosin meillä on siellä verkossa vaan suomeksi. Ollaan törmätty aika paljon jo hakemuksia, jossa käytetään sitä tekoälyä suomentamaan englanninkielistä tekstiä. Ja täytyy myöntää, että aika huonoa jälkeä tulee helposti. Mutta kannattaa olla yhteydessä, jos tulee kieliongelmia ja rohkeasti sitten vaan käydä läpi sitä. Päätökset tulee jo helmikuussa, eli tämä on ehkä vähän tavallista lyhyempi. Kaiken kaikkiaan syksyn haun viimeiset päätökset tulee vasta joulukuussa, että siinä mielessä mennään vähän nopeammalla aikataululla. Kululajit on samat kuin meidän muutenkin tutkimushaussa, eli päälajihan on tietenkin nämä palkkakulut. Ostopalvelut ovat mahdollisia matkakulut, jotka liittyy ennen kaikkea sitten sen tutkimus- tai kehittämishankkeen matkoihin. Turhan paljon tulee edelleen ulkomaalaisiin kongresseihin varattuja matkakuluja.
edelleen muistutan, että meillä on olemassa sitä varten oma stipendi, eli voi rohkeasti vaikka hanke päällä niin hakea matkakulun sitten myös sen hankkeen tulosten julkistamiseen. Materiaali- ja viestintäkulut liittyy sitten tietenkin pääosin ei monistamiseen eikä oppaiden tekemiseen, vaan ennen kaikkea sitten, jos jotain tutkimusmateriaaleja ja ehkä vähän ylimääräisiä kuluja sitten, jos halutaan jollain tavalla erityisesti vaikkapa kampanjoida tai levittää niitä tutkimuksen tuloksia. Muutenhan me katsotaan, että perusmateriaali- ja viestintäkulut kuuluu siihen 20% yleissivukuluun, jota meille ei tarvitse eritellä, vaan organisaatio saa sen niiden palkkakulujen perusteella. Kaiken kaikkiaan meidän rahoitus on aina hankekohtaista, eli me pyritään rahoittamaan sitä hanketta, ei niitä organisaation muita yleiskuluja. Vaikka alvi on muuttunut, niin meidän myönnet on edelleen arvonlisäverottomia. Ja jättöpäivästä eteenpäin on mahdollista sitten saada, jos hakemus saa myönteisen päätöksen, niin niitä määrärahoja käyttöön. Ja taas ensimmäinen kysymys tullakin liittyen tähän tallenteen katsottavissa olemiseen. Päivämaria varmaan voi vastata siihen tuolta viestikentän kautta. Sitten tullaan tähän, niin kuin edellisessäkin teemahaussa, niin meillä on tosiaan niin kuin sitten 1.9.26 on se deadline, ja tässä on hyvä nyt muistuttaa, että tämähän, kun taloudenkin pitää silloin olla valmis, niin tarkoittaa sitä, että hankkeen talouden pitää olla myös toimitettuna noin. Tässä onkin, tuntuu, että aika monella hakijalla on hyvin erilainen käytäntö, että jotkut pystyy talouden ajaa 2 viikon kuluttua kulujen loputtua ja joillakin pahimmillaan ainakin meille päin viestitään, että kestää 2 kuukautta ennen kuin saadaan talous ajettua kulujen syntymisen jälkeen. Eli tämä on nyt semmoinen, jota kannattaa sitten omasta organisaatiosta selvittää, että kuinka kauan meillä menee ennen kuin me saadaan kirjanpito tämän hankkeen osalta valmiiksi ja se määrää sitten sen teidän deadlinein. Lisäaikaa me ei ikävä kyllä nyt näille hankkeille myönnetä. Ja mikäli loppuraportointia sitten ei tehdä, niin me joudutaan sitten pohtimaan sitä, että voidaanko me viimeistä maksuerää sitten tilittää. Täytyy toivoa, että ei jouduta tähän tilanteeseen tietenkään. No, hyvä hakemus. Tämähän on se, sanotaan, että hyvä hakemus paljastuu jo otsikosta. Tämä hallitus, joka meillä tekee päätökset, niin on aika usein tuonut esiin, että jos hallituksen jäsen ei, tai me emme oikein saa selville, että mitä se käsittelee se hakemus, niin kyllä siitä on, niin kuin, vaikka se sitten se loppuhakemus olisi hyvä, niin kannustan edelleen tekemään selkokielisiä otsikoita ja niitä tiivistelmiä siitä, että mitä tämä käsittelee. Se hankekuvaus meillä on siinä otsikon alla. Ja jos ne on kovin epäselviä, niin kyllä sitten siinä helposti tulee jonkunnäköinen bias sitten siihen hakemuksen käsittelyyn. Liitteet, sitoutumisilmoitukset, kaikki on syytä olla mukana. Että jos siellä on tutkimuskohteita, niin ne sitoutumisilmoitukset tulisi laittaa sen järjestelmän kautta. Liitteet PDF-nä, sitoutumisilmoitukset lähetetään siitä oma.tsr-järjestelmästä sähköisesti. Ja kaiken kaikkiaan tietenkin läpinäkyvyyttä toivotaan kulujen suhteen. Hakemusta ei voi täydentää, että aloittakaa ajoissa.
Tämä on ikuisuuskysymys, tämä, että kuinka monta prosenttia kuluista voidaan rahoittaa. Se on yksi kysymys tuolla. Meillä ei sinänsä ole sellaista niin kuin jäykkää prosenttiosuutta, että mä yleensä kehotan, että käykää katsoa sieltä meidän tutkimustietoa sivulta, eli meidän kotisivujen alasta, niitä, että minkälaisia rahoitusprosentteja on sitten noissa hankkeissa näkyvissä, joita on rahoitettu tai jotka on loppunut tai alkanut. Mutta sanotaan, että tällä hetkellä yleisin rahoitussuhde, jota meille tarjotaan, on, että se omavastuurahoitus on 30%. Mutta jos teillä on loistava hakemus, jolla ratkaistaan joku keskeinen, sanotaan nyt vaikka tapaturma tai taajuuteen liittyvä ongelma, niin toki voidaan ajatella, että silloin voidaan rahoittaa pienemmilläkin omarahoitusosuuksilla. Sinänsä siitä ei tarvitse hakija mun mielestä olla niin huolissa, että te voitte toki ehdottaa, ja jos me ollaan toista mieltä, niin me sitten leikataan sitä rahoitusosuutta. Tämä on hyvä kysymys, että myönnetäänkö rahoitusta näiden tekoälytyökalujen käyttökustannuksiin. Ja voidaan ajatella, että kyllä me ollaan näitä lisenssimaksuja silloin, kun ostetaan vaikka vuodeksi tai 2 jonkun järjestelmän käyttöoikeus, niin niitä ollaan kyllä näissä hankerahoituksissa maksettu. Koneita ja muita tämmöisiä niin kuin kiinteitä omaisuuksia, jotka jäävät sitten sille tutkimusorganisaatiolla ei makseta, mutta lisenssejä ollaan maksettu. Että näkisin, että nämä tekoälytyökalut menee sinne. Se, minkä suuruisia hankkeita on kaavailtu rahoitettava, niin voi sanoa, että ei meillä sinänsä ole siihen mitään. Että kyllä mä sanoisin tietenkin, että aikaraja asettaa jonkun näkymän, mutta jos on isompi tutkimusryhmä ja paljon tutkittavia, niin toki se budjetti voi olla isompi, että ei meillä yleensä hankkeita sen takia jätetä rahoittamatta, että ne olisi liian suuria tai kalliita. Oma rahoitus on jo automatiikan takana, että 99% sinne varmaan on mahdollista hakea meiltä, mutta vähintään se 1% pitäisi sitten olla sitä omarahoitusta. Sitten on taas hyvä muistuttaa, että tutkimuskohteiltahan on mahdollisuutta hakea muuta rahoitusta. Eli meillä on kyllä välillä hankkeita, joissa omarahoitusta ei ole laisinkaan, mutta se kaikki rahoitus tulee sitten niiltä tutkimuskohteilta tai muilta tahoilta. Eli siellä on tämä muu rahoituskohta, joka mahdollistaa sen, että sitä omarahoitusta sitten käytännössä ei olisi, mutta me aina lasketaan muu rahoitus ja omarahoitus yhteen. Sitten on kysymys tästä konsortiohakemuksesta, eli jos haetaan useamman tutkimustahon kautta, niin on mahdollista hakea yhdellä hakemuksella. Eli silloin yksi hakijataho toimii ikään kuin päävastuullisena ja muut ovat osatoteuttajia siinä hankkeessa. Liitetään siihen mukaan konsortiosopimus liitteeksi ja sitten kutsutaan ne muut organisaatiot siinä toteuttajan roolissa mukaan ja sitten jaetaan niitä rahoja sitten henkilöille ja organisaatioille sitten sen teidän oman niin kuin näkemyksenne mukaan. Mut olkaa yhteydessä, jos tulee tämän konsortiohakemuksen kanssa kysymyksiä, mutta periaatteessa siinä on 2 mahdollisuutta tehdä se konsortiohakemus niin, että jokainen tekee oman hakemuksen ja sitten liitetään ne niihin muihin hakemuksiin ja jokainen ainoa muutoskohta siinä sitten on se, että kun siellä on tämä etenemissuunnitelma, niin kuka vastaa mistäkin osalta, että ne on niin kuin hyvä näissä konsortiohakemuksissa niin kuin selkeyttää se, että tämä painottuu tämä osa tällä hakijalla ja tällä hakijalla tämä toinen osa. Sinänsä me ei niin kuin mitenkään preferoida sitä, että onko yksi hakija vai useampi hakija. Tietyllä tavallahan voisi aina ajatella, että tutkimusyhteistyö on positiivinen asia. Silloinkin niin kuin on tärkeää muistaa sitä, että ne on jollain tavalla
se projektin koko ja hallittavuus niin kuin säilyy. Muistaakseni ennätys tällä hetkellä hakemuksissa on ollut, että yhdessä hakemuksessa on ollut 26 tutkijaa ja sen voi sanoa, että se on niin kuin liikaa. Tietyllä tavalla toivottaisiin, että niitä tutkijajoukkojen ja tutkijoiden palkkauskin olisi sen tyyppistä, että tutkijat olisi täyspäiväisesti kiinni hankkeessa, eikä niin, että jokaiselle jaetaan semmoista pientä muutaman prosentin niin kuin siivua tutkimuksista, että silloin tietenkin muodostaa riski meidän näkökulmasta siitä, koska ihmisille kuitenkin on liikkuvuutta ja uusiakin työpaikkoja sitten nousee esille, niin että se ei ole mitenkään hankkeelle eduksi, että kovasti tapahtuu sitä vaihtoa sen hankkeen aikana. Kysymys liittyen, että onko hakulomake sama kuin yleensä. Tässä on hyvin samanlainen hakemus ja se PDF siitä teema-alakohtaisesta tulee näkyviin sinne teemahon alasivulle. Eli siellä on oikeastaan vaan pyritty ehkä karsimaan sillä, että se olisi pikkasen lyhyempi, muistaakseni tämä hakemus. Ja me kysytään nimenomaan, että pyritään ehkä enemmän perusteluja siihen, että millä tavalla tämä tekoäly tässä hankkeessa tuottaa sitä lisäarvoa niille organisaatioille. Että sitä perustellaan niin kuin ehkä vähän tarkemmin. Tuossa on vielä tosiaan tuo yleisinfo hakemuksesta. Ja tosiaan livenäkin saa kysyä. Tuli kysymys nyt tästä sivu- ja yleiskuluprosenteista, jotka siis on henkilösivukulu on se 50% ja yleissivukulu 20%. Ja nämä automaattisesti se järjestelmä laskee palkkakuluista. Eli siellä ei ole mahdollista niin kuin lisätä niitä kuluja teknisesti. Tämä muodostaa tietenkin joillekin hakuorganisaatioille ongelman siinä, että talossa voi olla erilainen käytänne siitä, että henkilösivukulu voi olla matalampi tai korkeampi. Jos se on matalampi, niin sehän ei sinänsä ole ongelma, koska me emme vaadi teiltä selvitystä siitä, että onko se matalampi, vaan joka tapauksessa palkkakulusta saadaan 50% sitten sivukuluja ja yleiskulu se, mikä ajatellaan, että se liittyy sitten kaikkeen muuhun kuluihin, joita sitten tulee, niin se on se vakio 20% siitä palkkakulusta ja siitäkään me emme siis vaadi mitään erittelyjä, vaan te saatte sen laskennallisesti. Tämä on hyvä kysymys, tämä sitoutumisilmoitukset. Eli sitoutumisilmoitushan meillä on se, että te lähetätte sille kohdeorganisaation yhteyshenkilölle sen hankkeen kautta pyynnön ja hän vahvistaa ja kertoo, millä tavalla he ovat mukana hankkeessa, niin kyllä me toivotaan hyvässä hakemuksessa, ne on hakuvaiheessa mukana. Eli kehotan niin kuin aloittaa tämän myynnin tässä vaiheessa, että kannattaa kontaktoida niitä tutkimuskohteita ja sanoa, että saadaanko vaikka sitten tuohon määräpäivään mennessä tai mieluummin aikaisemmin teiltä sitoutumisilmoituksen, joka on kuitenkin vaan tämä yksi sähköinen niin kuin sitoutuminen ja vastaus muutamiin kysymyksiin. Jos kysytään just sitä, että millä tavalla, annatteko rahallista panosta, kuinka paljon työtä siihen laitetaan. Uusi kysymys vielä näistä, että minkä kokoisia hankkeita, niin voisin sanoa, että enemmän se liittyy nyt tähän aikajänteeseen, että ei meillä nyt tuossa edellisessä teemahaussa kovasti yli 200 000 euron hankkeita ollut, koska se aikajänne on lyhyempi, niin näkisin, että myös pienet hankkeet on toivottavia. Eli me katsotaan, että tietyllä tavalla nämä hakemukset on niin kuin kolmen kokoisia, että meillä on niin kuin pienet hankkeet, jotka on siellä selkeästi alle 100 000, jopa 50-60 000 euroa, sen kokoisia hankkeita se hakusumma meiltä. Sitten on ne 100 000 ympärillä olevat hankkeet,
Ja sitten isot hankkeet alkaa olla siitä, että se meiltä haettava summa on siellä jossain 200 000 molemmilla puolilla. Mutta edelleenkin, niin kuin, että jos on hyvä aihe, selkeä suunnitelma, siinä tulee kustannuksia, niin ei meillä sinänsä ole niin kuin hakurajaa. Joo, meillä on tosiaan sitoutumisilmoituksessa on 3 kysymystä, joissa kysyy, että millä tavalla te osallistutte, onko se työtä, onko se rahaa, ja siihen ei montaa minuuttia niin kuin mene, kun niihin vastataan, että ei siellä tarvitse, niin kuin, kun se kuitenkin kysymyshän on, niin kuin, että nämä on alustavia sitoutumisia, kun hanke ei ole vielä kuitenkaan alkanut, niin ymmärrettävää on, että se lopullinen sitoumus ja usein ne sopimukset tehdään vasta sen jälkeen, kun rahoitus on valmistunut. Että on ehkä hyvä tosiaan informoida, että ei tässä semmoista niin turhaa byrokratiaa vaadita niiltä tutkimuskohteilta. Sitoutumisilmoitus on osa sitä hakemusta, eli se lähetetään sieltä. Meillä ei sinänsä taida niitä sitoutumisilmoituksen kysymyksiä siellä olla. Jos haluatte, niin voitte toki laittaa vaikka mulle mailia mikael.saarinen@tsr.fi, niin voin toki lähettää senkin teille. Hyvä idea tietenkin olisi sitten miettiä, että laitettaisiko ne myös meidän sivuille jossain vaiheessa. Talousraportointi, minkälaista vaaditaan? Tämä on kysymys, jota tietenkin voisi katsoa, jos Sari haluaisi nopeasti kertoa. Että yleensähän se tarkoittaa sitä, että hankkeelle perustetaan oma kustannuspaikka ja ne kulut, joita siinä hakemuksessa on sitten eritelty, niin niistä kaikista pitäisi sieltä kirjanpidosta pystyä sitten nostaa evidenssi. Tuleeko Sari jotain muuta tuohon liittyen? Hei vaan. Ihan niin kuin Mikael sanoikin tässä, että hankkeelle täytyy perustaa kustannuspaikka ja sitten jos on palkkoihin haettu rahoitusta, niin sitten palkanlaskennasta täytyy olla henkilöittäin palkkaerittely ja myöskin sitten hankkeen kirjanpitoraportti sitten. Ja muistatte, että palkkoihin merkitään sitten vaan niin kuin tämä hankkeesta aiheutunut työajan palkka. Eli sitten nämä tämmöiset muut huomioidaan sitten siinä palkkojen henkilösivukuluissa. Tällainen lisäys. Hienoa, kiitos Sari. Joo, taas sitoutumisilmoitteet kysytään, että kohdeorganisaatiolta, eli me puhutaan tutkimuskohteista, niin niiltä sinänsä tulosten hyödyntäjäorganisaatiot, niin tietenkin se, mitä me toivotaan, että niitä tuloksia hyödyntäisi sitten mahdollisesti jopa koko Suomi tai se tietty toimiala. Eli niitä ei kyllä meillä ole sinänsä tullut esiin, että kyllä me nähdään, että jos teillä ne kehittämistutkimuksessa on mukana tutkimuskohteita ja sitten vielä vaikkapa pilotointikohteita, niin kyllä pilotointikohteilta pitäisi myös saada sitoutumisilmoitukset. Eli nämä tosiaan on vähän eri organisaatioita, mutta tietenkin mahdollista. Me katsotaan ne kuitenkin, että jos ne on pilottiorganisaatioita, joissa hyödynnetään jo tutkimuksen aikana niitä, niin niiltä vaaditaan se sitoutumisilmoitus, mutta sitten taas se yleinen hyödyntäminen hankkeen tuloksista sen jälkeen, niin ajatellaan, että se tapahtuu sitten sen tiedotuksen kautta. Hyvä, kiitoksia, paljon kysymyksiä. Livenäkin edelleen, niin kuin sanoin, on mahdollista esittää kysymyksiä, että laitetaan kamerat kiinni ja tallennus kiinni. Ja